Päivää, päivää, päivää! Kaikki katsojat, te olette jälleen kerran saapuneet tänne video-unboxauksen ihmeellisen maailmaan. Tämä on siitä video-unboxer jakso 50 seasonista kolme. En tiedä, monesko jakso tää on niinku sillä jos lasketaan kaikki unboxerit, mutta jos pitää sen playlistin täältä YouTubesta, niin näette, että niinku, on no, Näitä on varmaan niin kuin, jo reilusti lähemmäs kuin 200 jaksoa tai jotain. <hum> Siinä on mennyt videos toinenkin saakeli, mutta niin kuin, onhan niitä tuossa hyllyssä kyllä. Ei ole mail callia tänään, eikä mitään muutakaan vissiin erikoista ilmoitettavaa, joten hei, mennään itse asiaan. Että eipä tuhlata teidän ja me, minun aikaa siitä sen enempää. Mitäs täältä löytyy sitten jo? Mitä saatana, mitä saatana, oikeusjuttu, Anthony Hopkins ja Kamras Video on julkaissut tämmöisen ihme, ihme julkaisu. Vankilapastorin Josep Koon kohtaminen on oikeusjutun vahvinta antia, länsiväylä. Eli Kyle McLaughanin näyttelee tässä kaansia. Tää ei, niin tää on joku Franz Kafka oikeusjuttu. Jaa, joku draama, elokuva. Ja siis tosiaan Kamras, Ben Kamras filmi, Kamras Film Groupin julkaisu. Nämä on varmaan vähän yleensäkin vähän tavallista harvinaisempia nämä Kamraksen julkaisut, mutta niin kun, en mä tiedä, onko ne älyttömän haluttuja. Paisi ehkä tietysti Bin Kamrasit omat filmit, niin kuin esimerkiksi Life on the Line, ja Tina hän ei pelkää, vaan tappaa kostaakseen. Mutta tämä on varmasti huikeasti tämmönen laadukkaampi presentaatio kyllä tämä. Franska Kafka ja Anthony Hopkins ja Kyle MacLachlan ja kaikkea. En ole nähnyt filmiä, mutta niin vaikuttaa semi Fletchanelä, komedia klassikko. Mä oon varmaan aikaisemminkin on käsitellyt tämän, eli siis tämä on tuplakappale. Näkyy suoraan tuossa hyllyn edessä, näkyy tuo kulmassa. Mä näe, että siellä näkyy Fletch, hän Elää. Joten tuplakappale tulee myyntiin, ei käsitellä sen enempää. Sitten samoin tappava himo. Siis niinku mulla on näitä kellarissa kaksi ja mä oon niitä varmaan myynytkin jo sen kaksi. Ja siis mun mielestä jos mä päärin muista, niin siis mulla on hyllyssäkin yksi, että tää on niinku kolmas tappavaa himoa, mitä on löytynyt täältä laatikoista. Eli siis pistetään tämäkin myynti. Ja mä en oo sitten kattonut tätä leffaa, tää jotenkin huvittaa, tää takakannen, tää tämmönen tämmönen ilkeen näköinen irvistävä olio siinä, mutta niinku tää on ilmeisesti siis niinku, jos en ihan väärin tulkitse tätä kantta, niin on joku vampyyrialokua. Ja To Die For on sen oma alkuperän nimi ja To Deran Sarafian on ohjannut sen. Mä en yhtäkkiä osaa sanoa, mitä muita filmejä Deran Sarafian. hii vittu, olikohan se ohjannut sen, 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 falling elokuva eli siis uhko ulkoavaruudesta. Miten mulla on semmoinen muistikuva, niin siis... Älkää kysykö, miksi mä muistaisin tämmöistä nippelitietoa, koska mun päässä on ka kauheasti kaikkea tyhmää paskaa kyllä. Ja toi on kyllä semmoista tietoa, mitä ei yleensä kyllä normaali elämässä tarvi, mutta niin kerrankin se tuli hyötykäyttöön sitten tähän täytyy vielä tarkastaa, että oliko se oikea tieto. Kate Wooden kohtaa elämänsä miehen huvipu huvipursi hipoissa. Vlad Tepish on elegantti ja salaperäinen muukalainen, jonka vetovoima saa katen syttymään. Inta hyvin vallassa he sydäitävät kannalla ja päättävät lähteä juhlista yhdessä. Mutta Vlad katoaa. Sinä myönnä poliisi etsii kuumeisesti murhaajaa, jonka jäljellä on löytynyt nuori juhlista palaaja. No niin, eli Vlad on varmaan vampyyri sitten, kyllä. Mä arvasin sen jo heti, katsomatta, lukematta yhtään sen pidemmälle, tota, tappavaa hinoa, himoa, uhi, ui, ui, Tanja Roberts, ai saatana, se oli se Bondista siinä, A View to a Kill Bondista, ja Jan-Mikael Vincent, mikä on muun muassa ollut Ronsonin kanssa elokuvassa, The Mechanic, ammattitappaja. Mutta tappavaa himoa tämä on peräti Jim Vynorskin elokuva, eli, että siis te tiedätte, tämä kuuluisa tissi filmi ohjaaja. Jim Vynorski, niin se on sitten ohjannut tämmöisen Directo Video -filmin vuonna tietysti 1992, ja se on löytänyt sitten Suomessakin videolle sitten. Ui, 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 siinä varmaan on paljon paljasta pintaa sitten, niin kuin joo. Ja tääkin taitaa olla kyllä tuplakappale, jos en väärin muista. Siis semmonen vielä, minkä yhden kappaleen on aikaisemmin jo myynytkin, että niin kuin, kyllähän tappavaa himoa muuten, hei hetkinen, Tappava himo ja tappavaa himoa. No niin, nyt on, on, kyllä niin kuin, sattunut kyllä kasetit menee kyllä kohdalleen, niin en edes tajunnut tota, mutta niin joo, tappava himo ja tappavaa himo. No niin, mutta pistetään se tänne tupla, tupla osasta. Niin ja tääkin oli tupla osasta. No voi vitsi. Ui ui, mikä tää tämmönen on sitten synnin päästä. Siinä näyttää olevan kaksosia yhdistää koston himuja. Erottaa synkkä salaisuus. Mirror Images 2. Gregor Hippolyte on ohjannut tämän, mutta niin kuin se, hänet tunnetaan paremmin nimellä Gregory Dark. Eli tämä mies on ohjannut oikeita pornovilmejä sitten. Ja sitten tämä on varmaan sitten tämmöistä vähän softimpaa osastoa pakosti, koska se on saanut valtion elokuvatarkastamalta K16 merkinnän. Ja Antilassakin sitä on myyty hintaan 79 markkaa 90 senttiä hienoa, että joskus ajatellaan, että joskus aikanaan niin kuin tavaratalosta on saanut tämmöisiä isokoppasia Showtimein kasetteja niin myyntikasetteja. mahtava homma. Joo, mutta elokuva on varmasti sama osastoa, saman tyylistä osoittaa kuin tuo tappavaa himoa, eli erottinen trilleri. Ja varmaan vuosi on 92, ei olekaan 93. Että sinä silloin tuohon 90-luvun aikaan tehtiin paljon ilmeisesti Basic Instinctin innoittamana erottisia trillereitä, joo. En tiedä sen enempää sanoa siitä. Hengenvaarallinen koodi. Ui, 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 Nordic Videon n sarja, eli N-kansilla varustettu ja hieno kansi. Ja mä tykkään aina, kun on 80-luvun filmi, ja sit siinä on 80-luvun tietokone on siinä. Ja tässäkin näköjään semmonen on läsnä. Ja tuotantoon, on Mike. Manson International, nehän on tehnyt hyviä, hyviä low-budget-filmejä. Voisikin joku sattumalta saada selville sinun pankkikorttisi salaisen tunnusluvun. Miten jos hänellä olisi myös mahdollisuus saada käsiinsä pankkikortteja ja taito aktivoida ne niin, että niillä voisi nostaa kenen tahansa rahalta, rahaa tililtä? Onneksi sattuma ja Julien poikaystävä Mike... Miken? Rikkinäinen autoradio käynnistävät tapahtumien ketju. Julian on pankin turvallistalla oppinut pankkisysteemit. Insinöörinä hän on helppo oskiloskoopilla mitata piip-äänestä, mitä numeroa mikäkin piip tarkoittaa. Hyvin, hyvin selitetty takakansi. I, I gotta love it. Tämä on Nordic N-kansien äijä, osaa kyllä hyvin kirjoittaa näitä. Raha vaihtaa omistajaa, kunnes nuoret huomaavat olevansa mukana paljon suurimmissa keikassa kuin mitä muutama pankkiin tyhjentäminen on. Tahtomattaan he ovat sotkeutuneet suuren luokan sabotaasiin, jonka ohteena, kohteena ei ole tavallisen palkansaajan palkkatili, vaan koko USA on finanssimaailma. Huhhuh, dollari on vaarassa. Ja jos se romahtaa, romahtaa USA on talouselämä. Nonni. Tämä on edelleenkin ajankohtainen elokuva sitten, koska romahtaako USA talouselämän, varsinkin jos petrodollarista luopuvat nämä tietyt isot maat, kyllä, en tiedä. Mutta tämä elokuva ei kerro siitä, vaan tämä kertoo pankkiautomaateista ja pankkikorteista. Ja siis niin kuin varmaan 80-luvulla tai pankkikortit oli aika uusi juttu, että niin kuin en tiedä, siis varmaan joskus 80-luvun puolivälissä vasta alkoi pankkiautomaatit yleistyä, kyllä, niin kuin luulisin näin. Joo. Mutta se on ollut ajankohtainen, ajankohtainen asia, tämä, tämä homma. Tämä en tiedä kyllä, vai olisiko se 80-luvun lopussa? Hei, kertokaa, pistäkää tonne kommentteihin, jos te tiedätte. Koska oli sellainen, niin kuin yleistä nostaa pankkia rahaa, koska mä oon sitä sukupolvea, että mä oon niin kuin parttunut. Mun mielestä aina on ollut se, mutta niin kuin, voi olla siis, että eihän mä tietenkään, tietenkään jos mä oon ollut, tiedätkö, alle, Kymmenen vanha, nyt en mä oo paljon asioinut pankissa. Niin kertokaa te viisaamat sitten, että miten on. Koska alkoi pankkiautomaatit yleistä. Pistä käsin. Ja tässä on klassikko, joka ei esittelyä kaipaa. Pimeyden armeija. Ui ui ui. Bruce Campbell, Darkmanin ja Evildenin ohjaajan uusi. Menneisyyden vankina, pahan sartamana. Lisää hanaa. Tupla kappale. Kuka haluaa tämän herkkupalleron? Ja tää on siis ainoa Suomessa julkaistu, tota noin niin leikkaamaton Evil Dead-kasetti. Eli siis Evil Dead 1 oli leikattu suomalaisena videona, ja kakkosta meillä jostain syystä ei ikinä julkaistukaan. Ja kolmonen nyt pääsi leikkaamattomana sekä elokuvateattereihin että videolle sitten, mutta no tietysti kolmonen näistä on kyllä niin kuin selvästi kaikkein kesyinen, eikä se ole lainkaan verinenkään, joten ei se ole ihmekään, mutta hyvä vilmi. Ja mun mielestä niin kuin, Tämä katteli justiin ykkösen ja kakkosen seasonin tästä Ash vastaan Evil Deadistä ja siis kyllä se mun mielestä oli hauska, hauska sarja kyllä ja tosi uskollinen niin varsinkin kakkosen slapstick huumorille tämä sarja kyllä. Paitsi että se sarja on helvetisti verisempi ja raaempi kyllä ja siinä sanotaan fakkia on, on paljasta pintaa ja niin siis kaikkea mitä niin tämmöinen tämmönen, tota, sarjan fani ja tämmönen al alakulttuuria diikkaava ihminen voi vaatia että kannattaa katsoa SVS vs. Evil Dead, jos on tämmöinen meininki on lähellä sydän. Joo, siis niin kuin Evil Dead 2, että siis ei, ei Tä, tässä niin vali, välillä Army of Darkness niin mennään välillä kyllä liian komedialisiin sfääreihin. Kyllä varsinkin se niin on, se, on semmoisia tyhmiä ääniä, niin niin se vääntelee naamaa. Siis se, se, on vähän sellaista myötähäpeitä, mutta niin kuin, anyway, niin hyvä, hyvä leffa siitä huolimatta kyllä. Ja hienot stop motion animaatiot. I like it. Ja tosiaan tupla kappale, että laitelkaa viestiä, jos kaipaatte tommoista. hyllyne. Sitten joku blaze. Paul Newman. Öö, Poliitikko-strippari. Hän oli valittava joko virkansa tai rakastamansa nainen. Ja hän valitsi molemmat. No, no, hyvä no, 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 no. no joo, joku tämmönen draamaelokuva. Ja 89 vuodelta. No, Paul Newman on pääosissa ja se on politiikko, joka rakastuu strippariin 50-luvulla. Joo, siinäpä se, siinäpä se, juttu. Näin niin kuin Don on kuollut. Anthony Quinn. Anthony Quinn on hieno näyttelijä. Richard Fleischer on, on ohjannut jotain merkittäviäkin filmejä, kuten Conan, Konan Destroyerin, joka nyt ei ole kyllä kauhean merkittävä elokuva, mutta niin kuin, en tiedä sitten tästä, että mistä tämä on koko se. The Don is Dead ja vuosi on 73, okei, okay, että aika vanha, vanhaa kamaa on sitten tämä, tämä, että julkaistu näköjään ennen videolakin tuloa, tulo, eli siis videolain tuloa ja K16 kasetti on lyöty sitten tai toi tarra on lyöty siihen sitten. Don Angelo määräysten mukaan vastustajien tulee kuolla hintaan mihin hyvänsä. Verta räiskyvää dramatiikkaa. Mafian sisällissota vaatii jatkuvasti uusia uhreja. Laukaukset kaikovat taukoamatta pitkin katuja. No eli joku tämmönen mafiooso elokuva ja ihan ilmeisesti tehty kummisen vanan vedessä sitten tämä. Joo. Interesting. Kuten tämäkin, suolaa haavassa. Ja ui, ui ui Espoon OVC Videovision. Se on hieno julkaisija, kyllä. Klaus Kinski, George Hilton, Reis Anders, Petsypel, sotavilmi. Tämä on oikee, kun ne on sotavilmi sitten tämä, tämä vilmi. Ja. Tunti 26 minuuttia lukee tässä pituudessa ja Salt in the Wounds näkyy olevan alkuperäinen nimi. Mutta ei se oikeastaan ollut ainakaan IMDbstä, kun mä sen kaappasin ja pistin sen. Se oli joku muu, mä en nyt muista mikä se oli. Mutta näitähän tehtailtiin paljon. 70-60-luvulla näitä sotafilmejä Euroopassakin, ja tää on varmaan joku 70-luvun tuotanto. Kukahan sen on ohjannut, en mä sitä tiedä, mutta niin kun, ei nyt ihan välttämättä niin kun meikäläisen, lähinnä meikäläisen sydäntä on nämä vanhemmat sotafilmit sitten. Mutta Klaus Kinski on meikäläisen sydäntä läheltä, se on aina kova jätki. Ja sitten seuraavaksi tulee kyllä niin kun asia, mikä on kyllä todellakin sydäntä läheltä, nimittäin kylmä sota ydinohjuksia. Chevy Chase, Dan Aykroyd, kuka arvaa, kuka arvaa, mistä mä puhun, ohjaajana John Landis. Ei se voi olla mitään muuta kuin, ui, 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 mitäs me vakoojat, Spice Like Us, hieno kansi, klassinen kansi, joka parodioi vähän sitä Bondi, yhtä Bondin kantta, missä Bond oli samalla lailla kuvattu naisen jalkovälien läpitte mutta niin kuin tässä tällä naisella on ja tommonen Jatimatic utsi kädessä sitten, tai joku tommonen vastaava sarja tuli pistoli. Ja Warner Home-video julkaistu, ja mun mielestä, no siis, hyvä leffa mun mielestä, siis niinku voin ymmärtää, jos joku argumentoi, että niin kuin ei välttämättä ole. Tota noin, niin Chevy Chasein tai Dan Aykroydin parhaita, mutta niin kuin, tai John Landisin parhaita, mutta niin kuin, mä, mä tykkään, tässä on paljon nostalgia-arvoa meikäläisille, ja siis kyllä, kyllä sen jaksaa katsella. Tämä niin on just näitä tämmöisiä filmejä, mikä mä mielellään pistän, niin kuin, sanotaan niin kuin vuoden parin välein, niin kuin mielellään pistän pyörimään, koska tässä on paljon hauskoja klassikkokohtauksia, kuten Doctor, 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 and doctor ja Doctor, ja sitten muutakin. Muutakin hyvää ja hyvät musiikit ja tota noin, niin hyvä toteutus ja löytyy myös kotimainen Blu-ray, löytyy tätä tuota Blu-ray-hyllystä, sen mä kattenen, en mä en välttämättä tätä vhs mutta Ylpeydellä ripustan sen tonne hyllyyn sitten kyllä, Nationan Lambus Vacation-elokuvan vieren. <laughs> oi, oi oi oi, perkeleen, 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 persere. Ei savua ilman tulta. Hiuksia nostattava murhatapaus. Kolumbo-äijä on taas tässä. Ja tämähän onkin itse Kolumbo-elokuva. Murder, Smoke and Shadows. eli Kolumbo on joku tämmönen TV-elokuva. Ja nää on tehty joskus 89 Universal City Studiosilla näitä on tehtailtu. Ja siis niinku oliko se nyt tuolla sitten uh, Facebook-ryhmässä vai missä siitä oli puhetta. Mutta niinku nää tämmöiset TV- TV-oikeussali, dekkari, jännäri hommat, ne ei oo kyllä meikäläisen kuppi teitä kyllä. Että niin kuin, mä en nyt välttämättä niitä hirveesti sillain digaa. Mutta niin kuin, ilmeisesti näilläkin on kyllä katsojakuntansa. Ja varmasti oli jotain, jotain tyyppejä tuosta niin videospesikin seuraista jota Kolumbo kiinnostaa. Kyllä. No siinä teille sitten. Kattokaa siitä. Siinähän se on Kolumbo vähän vanhempana sitten. Joo. Mutta joo. Sitten on toinen, toisenlainen klassikko. Ui, oi, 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 oi. Day of the Woman, eli I spit on your grave. Mutta, mutta, kyseessä ei olekaan suomalainen kasetti, harmi kyllä. Koska siitä löytyy tämä kuuluisa leikkaamaton versio, joka on erittäin harvinainen, mitä mulla ei ole. By the way, jos joku haluaa sen myydä, niin meikäläinen voi ostaa sen niin kuin heti, heti, heti niin kuin kovaa hintaan, kyllä joo. Mutta tämä on belgialainen VHS. Ja mulla joskus oli tämä aikaisemminkin. Just tämä sama julkaisu, tämä keltakantinen tämä. Ja mä aina luulin, että se oli hollantilainen versio, koska en mä, niinku, mä en ota selvää, että onko tämä pelkiä vai onko tää hollantia tämä teksti. Mä en edes tiedä, puhutaanko pelkiässä hollantia. Voi olla, että puhutaan. Mutta niin kun, tota noin, niin en tiedä, että se oli pelkiästä. Eikö joo, Nederlands Odentitlet, eli siis ne alankomaiksi puhuttu, tai vittu tekstitetty, niin onko se sitten niin, että pelkästään puhutaan kahta kieltä, ranskaa ja nederlandsia. Voi olla. Mutta joo, klassinen kasitti ja klassinen leffa kyllä, että ne, jotka ei ole nähnyt Ice Beat on Your Graveä, niin minä suosittelen kyllä, niin kuin, mutta se vaatii kyllä, niin kuin, vaatii kyllä tavallista, kyllä niin kuin enemmän hermoja kyllä katsella se mennään. On se vielä tänäkin päivänä kyllä sen verran rankkaa kamaa. Ja jos todellakin löytyy se kotimainen kasetti, niin laittakaa heti mulle viestiä, myykää se mulle niin kympillä tai jotain. Mä sen se heti. Lupaan kyllä niin paljon kiitellä sitten tässä videossa, jos semmoinen löytyy. Sitten hei, Oliver Gruner. Oliko se nyt se Grunier vai onko se oikeasti Olivier Gruner? No, mä en tiedä miten se lausutaan, mutta kyse, kyseessä on World Champion Kickboxer joka on näytellyt elokuvassa Angel Down, Town ja Nemesis. Ja Nemesis löytyy, ne löytyy tuolta Finkino hyllystä tuolta vähän perimmältä. Ja tämä menee siihen ylpeänä siihen viereen. Ja kyseessä on Finkino julkaisu ja Imperial Entertainmentin levittämä sitten Euroopassa on tämä. Ja tietysti tuttuun tapaan kyseessähän on leikattu elokuva kuinkas muuten, koska on kysymässä kickboxingia ja suomi kasetti, niin ne ei oikein kauhean hyvin miksaa, koska elokuva tarkastamalla oli kyllä niinku, oli selkeästi linja, että kun, kun, tossu nousee, niin silloin saksi heiluu. <laughs> niin, tota, niin, ja useimmiten Oliver, Olivier Grunerin filmit kyllä joutui Suomessa saksittujen listalle sitten. Ja tietysti Van Dammesta nyt ei tarvitse puhuakaan, niin kuin, kenekä, kenekä, kaikille tulee mieleen heti niin kuin tietysti Bloodsportti, mutta joo muistaakseni ihan katsottava, ja tässä oli niinku omalla twistinä oli se, että tässä ollaan villissä lännessä. Ja muuten löytyy jollain näitä Bellevue halpis dvdnä löytyy se leikkaamaton suomalainen versio siitä sitten. Et ei ole, pitäisi olla kyllä dvd kauhean vaikea löytää tämä, että niinku menkääpä kipin kapin savate muukalainen kaupoille sitten, joo. Hyvä. Sitten meillä on joku tämmönen Hauser. Hauser. Pako matkalla kaukana sivistyksestä, kukaan ei kuule huutuasi. Vähän, vähän ehkä alienia matkittu tuossa, mutta ei se mitään, sehän on ihan hyvä. Lorimal Production, eli tarkoittaa sitä, että tämä on joku paskahousu TV-filmi, mutta niin eipä tää muutenkaan kyllä kauhean kiinnostavalta näytä. Ja varsinkin kun julkaisena on Kastele video, niin varmasti on katsomatta paskaa tämä. Joo. Hauser ja Deborah ovat pitkään hautaneet karkumatkaa kotoaan. He ovat kyllästyneitä perheen rauhalliseen mitään sanottuaan elämään. He ovat valmoja siitä, että lännessä on onnen kultamaa ja odottamassa heitä saatuaan kasaan tarpeeksi rahaa pakomatkaa varten. He hyppäävät Los Angelesin matkalla junan pummilla Ennen Los Angelesia he kuitenkin joutuvat hyppäämään junasta, etteivät paljastuisi. He jäävät keskellä harvaan asuttua maaseutua, joka on kaukana siitä, missä he ovat uneksineet. Heidän uteliaisuutensa ja papauden kaipuunsa johtavat heidän pelon ja kärsimyksen maailmaan. Mulla on vähän kiinnostaisi, mikä tää tämmönen pelon ja kärsimyksen maailma on. Ja varsinkin jos ikäraja on 12, niin ei saa ainakaan mikään Hellraiseria. Se ei kyllä muisteta mitä helraiseria! kyllä tää pelon ja kärsimyksen maailma, kyllä. En tiedä siitä sen enempää, mitä luin justi. Ui, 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 Charles Bronson, viittu kovaa, kovaa settiä, niin arvoton, arva ei arvoton, vaan armoton mies. Kyllä, telly Savalas ja Charles Bronson samassa elokuvassa. Ja kyseessä on siis Nordic And Coverin kansi, kansilla varustettu julkaisu. Ja tästähän on se paljon, paljon harvinaisempi Sateenkaaren julkaisu, mutta mä en yhtäkkiä muista, että oliko se mulla, tota noin niin. Ehkä. Tai sitten ei. En muista. Ei jaksa mennä nyt kattoa. Mutta niin tää mulla nyt sitten on kuitenkin. Ja Ei, ei tääkään mikään ihan ka kaikkein yleisin filmi ole. Ja siis multa löytyy myös toi Future filmin DVD. Ja kun mä nyt luettelen tässä niin näitä kaikkia versioita, mitä löytyy tai ei välttämättä löydy hyllystä, niin samalla mä mietin tossa, että mitä tässä leffassa tapahtuu. En mä muista. Mä oon varmasti sen kattonut, mutta niin kun, äh, mä en osaa sanoa siis niinku, don't get me wrong, mä tykkään Charles Bronsonin filmeistä, mutta niinku, mä en nyt vaan muista. Se on, se, se on vaan päässä sekoittunut kaikkiin muihin Bronsonin filmeihin toi, että niinku, en osaa sanoa, mitä juuri tässä kyseisessä elokuvassa tapahtuu. Mutta hieno kasetti, hieno löytö. Ja tietysti näissä on aina vitsauksena näissä, näissä tota Ann cover kansista Ne on lähes, lähes poikkeuksetta, ne on Made in Germany ja vitun, vitun kusipää runkkuperse Akva, Akva tota noin, niin SHGX. Mutta nämä muuten SHGX, ne ei ole läheskään niin huonokuntisia kun ne pelkkä, missä lukee pelkkä toi Akva. Mutta ei tääkään nyt kyllä ihan mitään, mitään niinku priimaa ollut, mutta niinku siis ihan hyvin pystyy kaappaa ja pystyy hyvin katsomaan. Tässä ei ole lähes, niinku, ei ole vielä niin pahassa kunnossa kuin monesti ne noin tuommoiset ole. Hei, ja täällä kasetin kannen sisät oli tämmöinen siisti vanha mainos. Nordic Video suosittelee tappu projekti Hollywood Vice, 6500 Transilvania ja Copra Mission. Nämä kaksi löytyvät, mutta tätä ei löydy, eikä tätä löydy. Pitääpä nekin hankkia sitten. Uh -huh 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 -huh. Mahtavaa. Mutta siis niin kuin selvästi alkuperäisessä kotelossa tämä, tämä Ronssoni sitten oli. Yeah! Oh yeah. Blackout. Tämä on niin tuttu kansi, kyllä, nuoruudesta. Tämä, tämä oli tosi paljon, tosi usein oli tämä filmi joko tällä tota, Junomedian isokoppasena tai sitten omaksin kannessa, mutta jotenkin tää on jäänyt mieleen, tämä, tämä tämmönen niittinaamarin äijä Puukon kanssa. Että niin kuin. Mutta mä en ole ihan varma, katoinko mä ikinä tätä. Ei, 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 niin kuin ei sano mitään. Mutta niin kuin ilmeisesti tiivistä jännitystä Richard Widmark ja Kate Carradine metsästäessä brutaalia murhaajaa, joka on seurastanut seura koko perheensä. Elokuva yksinäisen poliisin lujasta vakaumessa saada murhaaja kiinni. Nonni. Eli kyseessä on varmaan tämmöinen joku slasher filmi mutta nyt täytyy kyllä sanoa, että niin kuin kannesta huolimatta, niin mikä näyttää tutulta, niin en ole kyllä ikinä varmasti nähnyt tätä. Hmm. Tarvii kyllä pistää, ensinnäkin pistää tämä junomedia hyllyyn ja joskus katsoa tämä. Hmm. Yeah. Jep jep. The pilot. Ääni menee. The pilot. Cliff Robertson is. The pilot. Henkensä kaupalla. Yksinäinen lentokone taivaalla. Sitä vaani vaara, jonka olemassaoloa ei kukaan tiedä. Ohjaamossa. Okei. Okay. Eli tässä on ilmeisesti tämä joku Cliff Robertson on itse ohjannut tämän elokuvan. Elämänsä roolissa ohjelmassa on jännitys Mike Hagman on ammattitaitoinen pidetty lentokapteeni, Vain hän tietää, että jokaisella kerralla hänen lentäessään on koko kone ja matkustajat tuho tuhoutumisvaarassa, kunnes lopulta vaikeudet kasautuvat ylitse pääsemättömäksi. Yksi koneen moottorista syttyy tulen. Katastrofielokuvien parhaimisto. Eli se vaara tarkoittaa sitä, että toi, se ilmeisesti on alkoholisti tämä lentokoneen katteen. Sehän olisi mukava, mukava yllätys sitten. Mutta joo, vtc video julkaisu on tämä, ja tota noin, niin, yö, se on tätä myöhemmin ajan VTC, ja eikä kyllä varmasti ole kyllä mikään kauhean haluttu kasetti. Näköjään Porin videodivari on tämä joskus jollakin myynyt, mutta niin kuin, en ole tätä aikaisemmin missään nähnyt, mutta niin kuin, ei se sitä tarkoita. Ei tämä, ei tää nyt varmaan mikään kauhean, kauhean harvinainen kyllä ole haluttu. Jerry Superkyttänä, eli Jerry Lewis, on siinä kyllä niinku taas tyhmä ilme päällä. Ja siinä kun mulla oli tää, tää taisi olla Ancover, cover julkaisuna tuolla jossain. Joo, siellähän se näkyy tuossa tuolla suoraan hyllyssä Jerry Superkyttänä, mutta tää on niinku ilmeisesti siis omaksi videon julkaisema sitten, että varmaan niin arvotonta paskaa tämäkin en ole tosiaan kattonut. Se, mikä mua vähän yllätti, että tämä on niin kuin Jerry Levisin elokuva, tämä on tehty 80-luvulla Ranskassa, että onko Jerry Levis sitten ollut niin kuin erittäin suosittu vielä 80-luvullakin niin Ranskassa sitten, vai mistä hän lienee kysy kysymys? Adams, filmisen on näköjään elokuviin tuonut Suomessa, Suomessa sitten, ja näin poispäin.

Spider-Man Spider-Can, Spider-Can to be Spider-Man. Jee, yeah, yeah, jee, yeah. jee, joo, tai jotenkin, miten tämä tunnusmusiikki menee. Mutta joo, kyseessä on siis 77 vuoden filmatisointi, ensimmäinen filmatisointi, mitä on tehty Marvel-komiksin hahmosta Spider-Man, mies. Ja tota noin niin, en ole tätä ensimmäistä nähnyt, mutta sen toisen mä näin. Ja Dammet se oli kyllä perseestä ja mä oon ihan varma, että tää on ihan yhtä huono. Se toinen taisi olla TV-elokuva, mutta mun että tää taitaa olla ihan niin teatterikäyttöön tehty elokuva. Mutta niinku siis erikoistehosteet 70-luvulla ei ollut mitään kauhean hyviä, tässäkin ne on tehty niinku halvimman kautta. Mutta se, mikä te tekee tästä supersäkki kamaa, siis vaikka en olekaan mikään Marvelin ystävä tai Spider-Manin ystävä tai ylipäänsä sarjiselokuvien ylin ystävä, niin kuin kaikki varmaan, jotka mut tuntee tai on näitä videoita katsellut, tietävät, niin se, mikä tästä tekee sen merkittävän, on tämä... R-videon julkaisu tästä tota Spider-Manista, eli siis punakoppanen, tähän kuuluu tämmöinen oikeasti tämmönen punaiset snapper-kotelot, mutta niin kuin tässä nyt ei ollut niitä koteloita, mutta tämä julkaisu on kyllä hyvin, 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 harvinainen. Mutta siinä se on nyt sitten. Ja nyt sitten mulla on kummakin näistä Spider-Manista. Pitäisikö se oikein hakea se toinenkin Spider-Man, missä helvetissä, se oikein on tuolla. Mennään kattoon täältä Spider-Man. Hämähäkkiis mies iskee jälleen. Joo, siinähän oli tää toinen. Tämä mä taisin jossain supersäkissä sitten esitellä tämän toisenkin sitten, mutta joo. Eli siis nää on näitä 70-luvun Spider-Man-elokuvia sitten, joo. Että niin kun, enkä syytä teitä, jos, että olette kasvaneet tynnyrissä, jos ette ole tätä näh näitä nähnyt, koska niin kun ei näitä yleensä kyllä mistään näitä. Ei tuu eikä niitä paljon ole. Ei vissiin ole Suomessa DVD-llä julkaistukaan näitä. Mutta niinku nää nämä aikaisemmin julkaistiin ja tää... Oliko se tossa niin kuin, se taitaa olla, ei siis tästä oli myös se toinen julkaisu, eli tällä niin kuin, kamerakansilla, RCA n kamerakansilla julkaistu, mutta niin kuin, tästä taitaa olla vaan ainoa tämä, tää yksi julkaisu, tämä hämähäkkimies iskee jälleen, mutta joo, kummatkin on kyllä äärimmäisen harvinaisia. Mutta tässä oli se huono puoli, mä kaappasin sen ja tuota noin, niin täytyy kyllä säälikseni sanoa, että niin kuin, Kuten tästä huomaatte, tässä on tämmöistä sahalaitaa tässä kasetissa näkyy. Ei, ei näykään tässä alussa. Mutta ensimmäinen 15 minuuttia tässä kasetissa pomppi kyllä varsin ikävästi. Eli, jälleen myyntiarvoa tällä nyt ei, ei kamalasti ole. Mutta niin en mä tätä nyt varmaan olisi myynytkään. on kyllähän se hienolta näyttää hyllyssä. Varsinkin sitten kun mä jostain hommaa siihen vielä. Sä teet punaiset snapper kotelot sitten. Niin, niin, se pääsee varsinkin oikeuksiinsa. Ui, kummakin Spider-Manit on siinä sitten jo. Jälleen yksi ympyrä sulkeutuu sitten. Mutta hei, mitä mieltä te olette Spider-Manista? Haluatteko nähdä nämä 70-luvun versiot? Kuka siellä on nähnyt 70-luvun versiot? Koska niin kuin, tämä katoin ja se oli kyllä niin kuin, sangen heikko elokuva. Ja uskoisin, että tämä on samanlaista. En tiedä sitten mä sen kato. Mutta niin kuin, näitä Sam Raimin Spider-Maneja en ole kyllä niin kuin, en ole todellakaan en ole katsonut. On mä, varmaan joskus sen ihan ensimmäisen nähnyt, mutta niin kuin ne ei todellakaan puhuttele mua yhtään millään tasolla. Eikä varsinkaan, mä en ole näitä uudempia nähnyt, ja eikö siitä tullut joku satanan rebootti? Sen nim, eikö sen uuden nimi ollut Kään, Amazing Spider-Man, niin niin se reboot, mikä just tuli vähän aikaa sitten elokuviin? Että mikä vittu siinä on, että saatan näitä, että niin kuin jos leffa tulee joskus niin kuin 20 luvun puolivälissä, niin miksi 10 vuotta myöhemmin sitä pitää tehdä remake? Vai onko se vähemmän kuin 10 vuotta? Mikä helvetti siinäkin on? Onko ideat niin vitu vähissä? Näyttää siltä, että on, mutta tähän aikaan niin kuin ei, ei kyllä ollut. Ei ollut sillain ihan niin kuin, että Spider-Man olisi kauheen montaa tullut silloin tällainen 70-luvun lopussa. Ja silloin tehtailtiin kyllä, muuten, osa niistä varmaan oli, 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 oli kyllä TV-filme, mutta tehtailtiin paljon näitä Marvelin elokuvia silloin 70-luvun lopussa ja varmaan 80-luvun alussakin vielä. Että silloinhan tuli muun muassa Captain America tuli ja Doctor Strange ja Paha voima nämä on kaikki julkaistu Suomessa swap Thingi en mä tiedä, onko se, onko se Marvelin enää, mutta niinku, kuitenkin, ja ne on tosi harvinaisia. Ja tuollahan, just kun me oltiin siellä Kavin arkistolla, niin siellä jäbät löysi sieltä Doctor Strange-esseltä äh, videon kasetin, mikä on kyllä niinku jollekin ainakin se graalin malja, malja niin äh, Suomi-videokaseteista, mutta en nyt sillä sillain niin kauheasti niistä välttämättä perusta. Mutta niin kuin myös Captain America, missä näyttelee Reb Brown, niin on julkaistu, on julkaistu kyllä Suomessa. Että tota niin se on, se, on, kyllä jo varsin, varsin kämänen filmi, sekin kyllä mä kattelin se. Tuossa jossain hiljattain sitten, niin tota noin, niin joo. Mutta joo, tämmöiset hämähäkkimies ja Marvel-jutut mulla oli nyt tällä kertaa, ja seuraavaa hämähäkkimies ja Marvel-juttua saadaankin meikäläiseltä odottaa sitten, niin kuin koska semmoinen ihme ikinä tapahtuu. Pistäkää mulle hei kommenttia ja pistäkää tykkäystä, jos siltä tuntuu. Ja pistäkää kanavaa tilaukseen, jos se ei se jo ollut. Ja menkää videospace.fi ja luokaa oma profiili ja menkää sieltä lisäämään heti omalle listalle mies elokuvat sitten, jos ne haluatte löytää. Jees. Okei. Musiikki päälle ja seuraavaan kertaan. Moikka!